sankarillinen seikkailu. Tervetuloa mukaan, ystävät. Meillä on tänään edessämme tarina täynnä jännitystä ja sankaruutta. Tässä tarinassa pieni poika nimeltä Vilho ja hänen uskollinen koiransa Turri joutuvat suuren seikkailun keskelle. Tiedätkö, mikä tekee tästä tarinasta erityisen? Heidän on pelastettava avuton linnunpoikanen rakennustyömaan vaaroilta. Tule mukaan ja katso, kuinka pienet sankarimme kohtaavat haasteet. Katso, Turri, mennään rakennustyömaalle. Olen aina halunnut nähdä kaivurin läheltä. Mutta muistetaan, ettei mennä liian lähelle. Työmaalla on paljon vaarallisia koneita. Turvallisuus ennen kaikkea, eikö niin, Turri? Rakennustyömaa on täynnä toimintaa. Kaivurit, kuorma-autot ja jättimäiset työkoneet liikkuvat vauhdilla, mutta yhtäkkiä Vilho ja Turri huomaavat jotain epätavallista. Hei, katso, Turri. Maassa on pieni linnunpoikanen. Se näyttää eksyneeltä ja peloissaan. Mitä jos se jää kaivurin alle? Vu. Meidän täytyy auttaa sitä. Ei hätää, pikkulintu, me tulemme pian. Turri, oletko valmis pelastustehtävään? Ja niin Vilho ja Turri valmistautuvat elämänsä tärkeimpään tehtävään. Tämä on heidän tilaisuutensa näyttää, että jokainen voi olla sankari. Hei pieni ystävä, ei hätää. Pelastamme sinut ennen kuin kaivuri ehtii tänne. Pip. Vilhon sydän hakkaa, mutta hänen rohkeutensa voittaa. Hän nostaa linnunpoikasen hellästi maasta ja katsoo ympärilleen. Turri hyppii hänen vierellään, häntä heiluen valmiina auttamaan. Turri, tarkkaile ympäristöä ja kerro, jos näet jonkin vaaran. Tässä me tulemme, pikkulintu, kohti turvaa. Vaikka työmaa on täynnä haasteita, Vilhon ja Turrin rohkeus ei horju. He tietävät, että aika on vähissä. Turri, meidän pitää juosta nopeammin. Voimme tehdä tämän. Vuvu. Hän ryntää eteenpäin välittämättä omasta nopeudestaan tai väsytyksestä. Kaivinkone lähestyy yhä uhkaavammin, mutta sankarimme eivät luovuta. He tietävät, että jokainen sekunti ratkaisee. Me pääsimme perille. Pieni lintu, olet nyt turvassa. Vu. Vilho laskee linnunpoikasen varovasti maahan ja pieni lintu heiluttaa siipiään iloisesti. Se katsoo sankareitaan, kun kiittäen heitä rohkeudesta. Sinä teit sen, pikkulintu. Nyt voit olla jälleen perheesi luona. Me teimme yhdessä oikein, eikö niin, Turri? Vu. Vilho ja Turri katsovat ylpeinä, kuinka pieni lintu löytää takaisin kotiinsa. Heidän sydämensä ovat täynnä iloa, sillä he tietävät tehneensä jotain merkityksellistä. Me teimme hyvää tänään, Turri. Pelastimme linnunpoikasen ja osoitimme, että pienilläkin teoilla voi olla suuri merkitys. Tänään Vilho ja Turri olivat sankareita. Mutta tiesitkö, että jokainen meistä voi olla sankari? Riittää, että pidämme huolta toisistamme ja autamme silloin, kun joku tarvitsee apua. Hei, Turri. Mitä jos menemme etsimään lisää seikkailuja? Kuka tietää, mitä sankarimaista voimme tehdä seuraavaksi? Vuvu. Kiitos, että olit mukana meidän kanssamme Vilhon ja Turrin seikkailussa. Muista, että sankaruus on myös pieniä tekoja. Nähdään seuraavalla seikkailulla.